Moikka! Lupasin kertoa teille, että minkä takia isäntä silloin osti mulle tämän retkipatjan. Mähän tämän siis esittelin tai kerroin tästä sillä edellisellä kauppakassivideolla. Mä oon 12 yötä nukkunut täällä kylppärin lattialla. Elikkä täällä tää mulla on ollut patjana. Ensimmäiset 3 yötä nukuin sillä alla, että mulla oli täällä niitä mun jumppapatjoja, mutta oli vähän turhan kova peti. Mutta tää on kyllä tarpeeksi pehmeä. Oikeastaan tosi pehmeä ja hyvä kyllä silleen nukkua. Ainut, että kun tää on näin kapea, kun tämähän joku 46 senttiä vaan tää leveys. 7 senttiä on tää paksuus ja tosiaan kun tää on ilmalla täytetty, niin on pehmeä. 182 senttiä on pituus. Joo, no nyt siellä tietysti sitten herää kysymys, että minkä takia mä sitten oon nukkunut täällä kylppärin lattialla. No, syy on Mantassa. Elikkä Manta on niin kauheasti vaan mun perää silloin ennen sitä, kun ennen kuin se sitten ne pennut synnytti. Ja kun sitten ei voinut tai ei arvattu sitten yötä ulkonakaan pitää, niin se oli vaan sitten ihan kauheeta huutoa sillä. Ja tosiaan kun se on niin mun perää, niin ei ollut sitten vaihtoehtoja muuta kuin tulla tänne sen viereen nukkumaan. Yritettiin, että se olisi ollut tuo meidän makuuhuoneessa, mutta kun ei se sitten, kun se alkaa se huutamisen ja sitten se ravas siellä ja tietysti isännän puolellakin sitten pomppi, niin ei siitä tullut mitään, että kun Timo on niin herkkäuninen, niin ei siitä tullut mitään, että se isäntä joutuu sitten heräilemään vähän väliä, eikä saanut kunnolla nukuttua. Niin oli sitten pakko tällaiseen järjestelyyn päätyä, että mä tuun tänne kylppäriin sitten Mantan kanssa. Niin isäntä sai sitten nukkua rauhassa. Joo, eli se nyt sitten Mantane pennut väänti tehdä, niin tää joutaa nyt täältä sitten pois ja mäkin pääsen sitten sinne omaa sänkyyn nukkumaan. Että jos oli Mantalla rankkaa viimeiset pari viikkoa, niin kyllä oli mullakin. Että aika silleen vähän tavallaan univelkoja tässä nyt, että kun yöllä useamman kerran joutunut heräämään, kun se ravaa ja mouruu. Mä nyt onneksi pystyn päivällä niin kuin nukkumaan, että meidän isäntä nyt se ei taas osaa päivällä nukkua ollenkaan, niin se ei edes silleen saanut niitä univelkoja sitten takaisin. Mutta nyt mä saan, tässä on tällainen tikkusysteemi sitten, että täältä niin saa päästettyä nuo ilmat sitten veke. Uskoisin nyt, että kun sillä Mantalla on ne penskat, niin kyllä se nyt sitten, niin silloin sitä muuta
puuhaa siinä tai niin kuin niiden penskojen kanssa sitten sitä touhua. Niin ehkä se nyt ei sitten enää mun seuraa tarvitse. Joo, ei uskallettu mantaa enää tuossa pitää sitten viimeiseen pari viikkoa niin öitä ulkona, että ei olisi ollut mukava sitten alkaa etsiä niitä pentuja mistään, että täytyy varmistaa, että se tänne sisälle sitten ne synnyttää. Joo, oikeastaan niin seuraavaksi voisin varmaan teille sitten näyttääkin, että miten tota mantan penikointi meni, että kuvasin tosiaan video aamupäivästä. Olisiko ollut kello jotain 11 aikoihin, kun se silloin aamupäivästä, kun se alkoi niitä tekemään. Ja tosiaan, jos joku ei kestä katsoa, että minkälaista on, kun kissa synnyttää, niin ei kannata katsoa, mutta ketä kiinnostaa, niin seuraavaksi sitten niin näette, että kuinka mantalla meni se synnytys ja minkälaisia pentuja ja kuinka monta sieltä tuli. Mä oon tukenut niin. Joo, Arttu on täällä niin.
onko se hengissä, en tiedä. Se ainakin yrittää happea vetää. No niin, keskitypäs jumala se sitä. Taitaa kuitenkin jäänkin sinulle. Hyvä tyttö, thank you.
nyt on 3 pentua. Pikkuinen pinkku. Pahaenteisesti kaikki ihan tuollaisia mustavalkoisia. Tää on kyllä nyt olla naapurin kallikään. Siltä se vähän näyttää niin, vaikka niitä on märkiä, mutta kyllä ne niin mustilta näyttää, että ei ole. Tassu ei ole nyt. Tassu on jäänyt suutariksi. Tassu oli niin pian kolmi silloin vielä, että siitä ei tainnut olla. Tässä oli hiiri äsken. Tai se on tuolla vieläkin. Niin näyttää. Se oli tossa, tässä talon tykönä. Mä huomasin sen. Nyt sen kuonon puhtaaks. No ilma antaa hoivaa kyllä. Tuollaisia mustavalkoisia, ei niistä tiedä, että kuka niistä on moneskin. Kaikki on samanlaisia, että muuten mustia, mutta sitten on valkoiset sukat. Elä nyt karkaa. Väärä suunta sulla. Menepä sinne emustukaan. Elä karkaa. Ota hoivii pentuota. Ota hoivii niin, ettei pitä vaan karkaa. Sieltä mä yritän jo seuraavan neljäs. Sinne emon tykö sinne päätänä. Sinne päätänä on niin. No voin nyt on emoissa. No, täytyy antaa sen nyt vissiin synnyttää tässä ja sitten siirtää tuohon isompaan. Kunhan siihen tuli, niin...
siellä monta on? 4. Kaikki on ihan samannäköisiä. Minä enää tiedä, että mikä missä järjestyksessä ne on. Kyllähän siihen alkuhätiin olisi 4:ssäkin. Toi on nyt vissiin viimeisin, mikä tuohon möyriin nyt. Se oli se 4. Ai onks tuo? Ei. 4 tassua sillä vaan. Oli se kyllä niin paksu, että... No niinpä. Minun mielestä on ihan hirveen iso. Tai se ensimmäinen oli sellainen kyllä nätti, aika iso. Nyt on tietysti niin pitkä aika, kun viimeksi meillä on pentuja syntynyt. Silloin kun lordi voitti. Niin.
mitä nyt on tarpeeksi. Vielä taitaa tulla. Tuli lisää. Ei ole vielä kerennyt katkaisee tuolta työltä, kun sieltä on uutta näköjään kukkasi. Jaha, eiköhän se huomaa jossain vaiheessa. Nyt on 5 pentua. Sulla kuule hoitamista niistä sitten, voi hyvänen aika. Viimeisin on siellä alimmaisena. Mä rinnun ne kaikki muut penskat sen päälle. Kotaa pelastaa sieltä se viimeisin. Siellä leuan alla ja nenässä tuolla viidennellä valkoista.
5 näitä nyt sitten taisi tulla. Ellei sieltä vielä joku tuu jälkijunassa. Noin 3 ensimmäistä on ihan tuollaisia mustavalkoisia. Enemmän tai vähemmän valkoista niissä. Sitten 4. ja 5. oli noin harmaa. Hienosti mantahoivasti. Hyvin meni. Nyt on penskat jo tissillä siellä. Koville meinas ottaa. Vettä äsken annoin mantalle. Ei katse. Jaa, no oli niin mantala. Hyvin pesi kelpasti. Nälkä ei kyllä taida olla, kun se on ne roippeet syönyt kaikki. No, mä ajattelin, että kun toi on nyt ihan märkänä tuolta, että olis siirtänyt tähän, kun tässä on tää iso laatikko, mutta en mä nyt raaski, kun antaa nyt vielä toistaiseksi olla tuolla sitten, kun niin väsyksissä ja ne on justi sillä siellä. Tää sitten vähän myöhemmin. Se vaan nyt niin taisi olla, että ei ole taas sun isä nyt. On käynyt joku muu kolme. Varmaan se, joka kävi tässä kiusaamassa piippua. Se on sellainen mustavalkoinen. Saa nyt leppäillä siinä sitten. Täällä vaari valvovan silmän alla on tällä penskala. Ui, nyt tassu. Varovasti, tassu, varovasti. Tassu tutustuu nyt ekaa kertaa pikkusin. Niin. Ne ei nyt oo tassun. Ne ei oo nyt tassun jälkeläisiä, ei. Meppä vaarin kanssa samalle bokselle. Ei mahu mantan kanssa, ei mahu savapokseen. Niin. Onkos lisääntynyt vai 5 on? 5 on, ei ole tullut enempää. Tassu. Pomppaasti olisi meinannut mennä tuohon laatikkoon, mutta sitten se jo tassun laittoi tonne, niin sitten se ihan hätkähti, kun siellä onkin tollasia pikkusia. Hyvänen aika, mitä siellä on. Niin, Maari on ollut siinä valvomassa. Voi tassu. Nehän tassu boksii sinne. No niin.
Mä oon tää ihan puhki. Mä oon tää nyt leppäilee vaan sitten niin. Siellä mä yrii semmosia pikkusia. Sulla riittää niitten kanssa nyt kyllä puhua. No mitäs puuhaa sinun kun makaa paikallaan ja... Nuolee persukset ja senhän pitää saada ne pissaamaan. Niin ihan sen tietysti täytyy kohta ruveta sitä tekemään. Ei ne muuten osaa jollei se niitten pyllyjä. Niin. Niin, ei niistä kolleista ole varmaan yhtään lapselle kaksi. Ja joutuu manta yksi hoitaa koko kerran. No, pojat pitää seuraa manta. Yritetään siirtää nyt sitten. Kun se on niin kauheansa. Oi, kun ei ne tippuu syy siellä tississä. No mä pidän kiinni, kun se on... Noin. Juu, juu. No niin. Sinne niin. Puhtaalle. Heitä pitää se pyke kokonaan. Tuolla on se toinen laatikko, niin se tulee sitten. Nyt siinä on ihan hyvä, paljon parempi. Niin.